Moikka! Mä oon Marja Nikulaakso Nuorten Väestöliitosta ja Kumita-kampanjasta, ja tällä luennolla mä puhun siitä, että miten valitaan oikein kokoinen kondomi. Eli tärkeintähän kondomin valinnassa on se, että lähdet liikkeelle siitä oman peniksen koosta. Ei niin, että yrität saada jonkun tietyn kondomin sopimaan sun penikseen, vaan se, että sulla on se penis ja siihen täytyisi löytää sopivan kokoinen kondomi. Eli jos ei se koulusta saatu näytekondoomi tai sitten eka kondoomi, minkä olet ostanut, niin sovikkaan, niin sitten kannattaa rohkeasti kokeilla muunlaisia. Ja siinä kondoomin valinnassahan lähdetään liikkeelle oman peniksen paksuudesta. Eli pituudella ei ole niinkään iso merkitys siinä kondoomin valinnassa, vaan nimenomaan sillä peniksen paksuudella. Ja penishän mitataan sillä tavalla, että kun se on erektiossa, niin se mitataan siitä paksuimmasta kohdasta. Tuossa diassa näkyy sitten taulukko, josta voit verrata sitä, niin kun, eli peniksen paksuus, sitten on kondomin ympärysmitta ja sitten on usein kondomipaketissa ilmoitetaan kondomin nimellisleveys. Eli kannattaa aina valita ympärysmitaltaan vähän sitä omaa penistä. Peniksen ympärysmittaa pienempi kondomi, koska kondomi on yleensä valmistettu luonnonkumista eli lateksista ja se on hyvin joustava materiaali. Ja kun sen kondomin pitää kuitenkin istua napakasti siinä peniksen päällä, niin yleensä se sellainen kondomi, jossa se ympärysmitta on vähän pienempi kuin se oman peniksen ympärysmitta, niin sitten istuu hyvin. Ja tosiaan sen kondomipaketissa usein ilmoitetun nimellisleveyden sä saat, kun sä jaat sen kondomin ympärysmitan kahdella. No sitten toinen asia, mitä voisi siitä omasta peniksestä katsoa, on vähän sitä peniksen mallia. Eli onko se semmoinen enemmän niin kuin tasapaksu sieltä tyvestä kärkeen? Jos on näin, niin silloin luultavasti sellainen kondomi myös, joka on semmoinen tasaisen suora, niin sopii paremmin. Sitten taas jos on terska paksumpi, eli se peniksen pää, eli terska on paksumpi kuin se varsiosa, niin sitten luultavasti kannattaa lähteä liikkeelle sellaisesta kondoomista, jossa myös siinä kondoomissa se on se terskaosa leveämpi. Sen lisäksi on olemassa sellaisia kondoomeja, jotka on kapeimmillaan siitä terskan alta, eli puristaa ikään kuin siitä. Joillekin se on mukavin ja kaikista istuvin malli, ja joillekin taas ei. Eli sekin selviää kokeilemalla. No sitten vaikka onkin näitä, niin kuin mullakin on tässä tämä taulukko tässä luennossa, niin, ja eri kondomivalmistajilla on erilaisia taulukoita, niin täytyy muistaa, että ne on aina suuntaa antavia. Eli se, että se kondomi on sellainen, että se tuntuu mukavalta päällä, se on suhtkot helppo laittaa sen jälkeen, kun sen käyttö on harjoitellut, ja se istuu napakasti ja pysyy paikallaan, niin silloin se on oikein kokoinen, riippumatta siitä, mitä joku koko taulukko sanoo. Ja tosiaan, jos siitä omasta lähikaupasta tai muualta ei löydy sitä itselle sopivan kokoista kondomia, niin siitä ei kannata lannistua, vaan noissa verkkokaupoissa on tosi paljon isommat valikoimat. Eli sieltä kyllä varmasti löytyy ihan joka kokoiselle penikselle sopiva kondomi. Ja tosiaan sitä kondomin käyttöä kannattaa harjoitella, jotta sen sitten tosi paikan tullen osaa. Ja on ne itselle sopivan kokoiset kondomit. Kiitos.